Magic to do on näppärä to do lista joka purkaa tehtävät useisiin vaiheisiin, tehden niistä helpompia suorittaa. Löydät sen osoitteesta goblin.tools. Magic to do toimii näin. Kirjoita tänne yksinkertaisesti tehtävä, minkä haluat tehdä. Tehtävä sitten puretaan osiin. Esimerkiksi laitan tänne seuraavanlaisen tehtävän. Create a YouTube video. Paina sitten plussa. Näin minulla on tehty tehtävä. Tämän jälkeen napsautan tehtävän perästä taikasauvaa ja odottelen pienen hetken. Näin tehtävä puretaan osiin, mitä tasaaksi tämän tehtävän tehtyä pitäisi tehdä. Esimerkiksi täällä tulee brainstorm topic, plan out the structure ja niin edespäin. Kokeillaanpa samaa suomeksi. Lisään tänne tehtävän, painan plussaa jälleenkin, jolloin tänne tulee uusi tehtävä ja painan siitä taikasauvan kuvaketta. Ja kuten näemme, saamme tänne prosessi, mitä tehtävään kuuluisi. Tekoille pohjaisena työkaluna tietysti listat, mitä luo tällä tavalla, eivät aina ole identtisiä. Luodaan muutama lisää. Otetaan pari esimerkkiä. Laitan tänne seuraavanlaisen. Luo markkinointisuunnitelma ja painan sitten plussaa. Kuten tavallista, tänne pohjalle tulee tehtävä, painan sitä taikasauvaa ja siitä lähdetään rakentamaan minulle sitten isommin vaiheita tähän markkinointisuunnitelman luomiseen. Tässä jätin tehtävän tarkoituksella erittäin ympäripyöreäksi, koska minun ei välttämättä tarvitse olla asiantuntija jossain aiheessa, että tämä pystyisi miettimään minulle millaisia vaiheita tällaiseen asiaan tarvitaan. Ja esimerkiksi markkinointisuunnitelman tekeminen ei välttämättä ole sellaista, mikä vaikkapa amatöörille olisi tuttua. Mutta täältä tulee kuitenkin selkeät vahvuudet ja askeleet, mitä pitäisi tehdä markkinointisuunnitelman tekemisessä. Tämän hankalampi ei ole tehdä siis näitä tehtäviä tämän avulla. Kun sitten haluat lähteä käyttämään listaa, katsotaan muutama perustoiminto tästä vielä. Listan sisältä tehtäviä voi helposti siirtää uuteen järjestykseen ottamalla kiinni noista pisteistä, mitä tuossa sivussa on, ja sen jälkeen raahaamalla näitä eri järjestykseen. Tällä tavalla, mikäli listassa on vaiheita, mitkä haluat tehdä eri tavalla, voit helposti tehdä ne. Listasta voit merkitä ruksaamalla kohteita suoritetuksi, tai itse listan nimeä, jos napsautat, silloin tietysti merkitsemme koko roskan suoritetuksi, mutta tämä ei erikseen merkitse vaiheita sen sisältä suoritetuksi. Pane merkille, että voit luoda myös listoja näistä listan kohteista. Eli esimerkiksi täällä on minulle viimeisenä steppinä määritelty, että pitäisi jakaa video sosiaaliselle median sisällä, mutta itse asiassa tämäkin voi olla monta asiaa, joten painan taikasauvaa sen kohdalta. Ja tällä tavalla saan luotua tästä listan kohteesta oman alilistansa, mitä tehtäviä tähän kuuluisi. Huomioi, että jos siirrät hiiren tähän piste napin kohdalle, minkä löydät jokaisen listan kohteen kohdalta, löytyy täältä myös poistaminen. Eli mikäli huomaat täällä jotain tarpeetonta, mitä et enää halua säilyttää täältä, valitse no, tämä kolme pistettä ja komenna remove. Ja tällä tavalla pystyt poistamaan kyseisen tehtävän. Löydät täältä myös clear subtasks and taikasauva. Jos napsautat tätä, Tuo alitehtävät poistetaan ja taikasauvalla tänne luodaan uudet. Eli käytännössä jos vaikkapa nämä tehtävät markkinointisuunnitelmassa eivät nyt olleet hyvät, pystyn tällä tavalla luomaan sinne uudet alitehtävät. Eli nyt niin kuin näemme, tuo hävitti ne, mitä minulla oli listalla äsken, ja korvasi ne uusilla. Valitset vain yksinkertaisesti tämän. Huomioita löydät täältä myös manuaalisen subtaskin tekemisen. Jos tämä valitaan, lisäät tänne alitehtävän tälle kyseiselle tehtävälle. Esimerkiksi lisään tänne Tutki markkinat kohteen, ja saahan sen sitten oikeaan paikkaan täältä. Luonnollisesti pysyn tästäkin nyt painamaan taikasauvaa luodakseni tälle alitehtäviä. Mutta tällä tavalla pystyt hyödyntämään Magic To do Tämä käyttö on todella simppeli, eikä se vaadi mitään muuta kuin sen, että tulet Goblin Tools-osoitteeseen. Tämä lista muistetaan evästeiden avulla, eli jos avaat tämän sivuston myöhemmin, siellä pitäisi olla vastassa samat tehtävät. Tosin, mikäli vaihdat vaikkapa selainta, tämä lista tulee tyhjenemään. Mikäli kuitenkin haluat käyttää tätä pidemmällä taikavälillä, huomioi, jos menet tänne aivan pohjalle, löytyy täältä latausnappi. Paina tätä ja sinulle ladataan tämä Magic to do lista. Voit sitten millä tahansa tietokoneella avata tämän saman työkalun, napsauttaa täältä ylöspäin osoittavaa nuolta, sen jälkeen etsiä tietokoneeltasi tällaisen Magic to Do-tiedoston, ladata sen tänne ja tehtävät mitä siellä on tuotaisin tänne näkyville. Nyt tietysti minulla oli jo nämä tehtävät näkyvillä, joten siinä ei ollut merkittävän eroa. Löydät täältä myös tulostimen kuvan tulostamista varten ja jakopainikkeen, millä voit tarvittaessa viedä nämä joko iCal-tiedostona tai sitten Todoistiin. Eli esimerkiksi komennan tästä Export to iCal-file. Minulla on nyt ICS-tiedosto, jonka voin sitten avata yhteen sopivissa sovelluksissa ja tuoda tehtävät sinne. Tämä voi olla hyvinkin näppärää, jos haluat luoda tällä tehtävälistoja, etkä sitten kuitenkaan halua käyttää niitä tämän Goblin Toolsin avulla, vaan haluat käyttää olemassa olevaa tehtäväsovellustasi. ICS ovat yhteensopia monien suosittujen sovellusten kanssa. Tässä kuitenkin erittäin näppärä lista, joka käyttää tekoälysovellusta tehdäkseen itsestään paremman ja tehdäkseen helpommaksi miettiä tehtäviä. Tällä on helppo strukturoida omia ajatuksia, koska sinun ei tarvitse kuin se pääpointteri, mitä olet nyt tekemässä tänne syöttää, ja sen jälkeen automatiikka rakentaa siitä sinulle näitä alilistoja, joille voit myös rakentaa omia alilistoja tarvittaessa näitä taikasauvan kuvia painelemalla, ja tällä tavalla luoda strukturoituja tehtäviä. Tämä voi olla hyvin näppärä myös silloin, kun et itse ole haluamassa tehdä jotain, mutta haluat antaa tehtävän jollekin vaikkapa alaiselle tai muullekin työkaverille ja haluat antaa hänelle selkeän rakenteen, mitä pitäisi tehdä. Tämä toimii englanniksi sekä suomeksi. Mikäli tästä oli hyötyä, muista käydä tilaamassa kanavani, niin löydät sieltä joukon vastaavia sisältöjä ja esimerkiksi YouTube-kanavalleni, Facebook-sivuilleni, LinkedIniini ja muihin kanaviini tulee uutta opittavaa joka ikinen päivä. YouTube-kanava kannattaa erityisesti tsekata, jos et vielä ole sitä koska sieltä löydät myös soittolistat, johon olen järjestellyt aikaisempia sisältöjäni niin erilaisiin kategorioihin, jolloin esimerkiksi jos haluat vaikka katsoa lisää tekoälyasia, löydät sieltä soittolistan, mistä näin tehdä. Muista myös tykätä tästä videosta. Sillä tavalla autot kanavani kasvamaan ja olen oikeasta tykkäyksestä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia videon katselusta. Mepove kiittää ja kuittaa!